Mitäpä etit siellä? Tämmöstä. Vähän isompaa. Onko häveyksissä? On. Minusta on jännä, kun me aina tullaan tälle samalle tarhalle, niin meiltä puuttuu joko jotain työvaatteet, savutin tai sitten taltta tai jotain muuta. Vähintään yksi taltta joka kesä katoaa, niin kuin katoaa vaan jonnekin. No se on totta kyllä, joo. Eli niitä pitää aina vähän hävittää. No niin, nyt alkaa toimenpiteet, koska täällähän sataa vettä. Täältä tullaan. Piston sain. Saitko? Nyt jo, oh no. Joo, terve. Tervetuloa mehiläisten maailmaan. Nyt taas vähän pörisee. Tässä on vähän herkkä tämä pesä tuntuu olevan. Sille pikkusen luonteikas. Johtuen nyt varmaan siitä, että viime kerran jälkeen ei ole enää ihan hirveästi hunajaa tullut. Eli luonnosta nyt ei, kun kukkia on, niin, tai ei ole ehkä nyt enää silleen kukkia. Mikä nyt horsma ei vielä kunnolla aloittelee kukin, tai jos horsma onnistus antamaan, niin voitaisiin vielä saada jotain. Mutta nyt on niinku stopannut tää homma. Nyt me tehdään niin, että me laitetaan tähän mehiläispako tähän vessään. Eli me otetaan täältä vähän hunajaa talteen. Tai valmistaudutaan hunajaottoon. Tässä on mehiläispakolevy. Eli tämä laitetaan tuon ylimmän osaston, koska siellä on eniten hunajaa ja se on täällä se. Eli täällä on peitettyä hyvää hunajaa. Sen alle. Eli tämän pakolevyn ajatus on, että tällä tyhjennetään tuo ylimmäinen osasto hunajista, jolloin me voidaan päivän parin päästä käydä hakemassa se pois. Siinä ei ole enää mehiläisiä sitten. Niin, eli tämä toimii niin. Tämä laitetaan tähän. Mehiläiset kulkee sieltä ylimmästä osastosta, kun se tulee tämän päälle. Tuosta ne menee, tuolta välistä tonne. Ja täällä on pieni reikä. Ne täältä sitten siirtyy tuonne alempiin osastoihin. Eli tänne. Jolloinka se siitä tyhjenee pikkuhiljaa ja ne ei älly, kun se pidetään pari päivää tuo pakotussa, niin ne ei älly vielä tästä lähteä kulkemaan takaisin tonne ylös. Eli tää on semmonen helppo keino tyhjentää mehiläisistä tuo hunajaosasto. Sinne jää meille sitten hunajat. Seuraavan pesän kurkistus. Miltä siellä näyttää? Onko painava? No ei oo hirveän painava, on siellä jotain, mutta suhina vaan kuuluu. Joo, siellä on vähän tyhjääkin. Okei. Tää ei ollut muistaakseni hirveän vahva pesä, niin eikä olekaan, kun tää ei ole kuin 4 osastolla, niin ei ole ihan massiivisesti kerännyt. Kyllä siitä on siellä joitakin peitettyjä kakkuja. Sitten katsotaan tilanne. Tää on sulkuristikko. Eli tämän ristikon idea on se, kun emo eli kuningatar on täällä 2 alimmaisessa osastossa nyt munimassa, niin emoa ei päästetä tonne ylös. Eli ei päästetä sitä tonne hunajaosastoihin munimaan, niin sieltä saa sitten hunajakakkuja. Ei tarvii, siellä ei ole näitä munia eikä sikiöitä seassa. Joo. Eikä sitten kun hunajaa otetaan pois, niin tarvii etsiä sitä emoa. Eli periaatteessa nuo työläiset voi vaikka lehtipuhaltimella puhaltaa tuonne nurmikolle noista hunajaosastoista ja ne osaa tulla takaisin pessään. Mutta emo on sitten semmonen, että se ei osaa oikein, jos se sinne puhallettaa. Joo, ei täällä, nyt kun rakentaminen on hirveästi rauhoittunut, koska ei näköjään tule satoa, niin ei ole semmoista parveiluhalukkuuttakaan mehiläisillä. Eli parveilukuumetta ei ole yhtään. Katsotaan tuo kuhnurin kehä tuosta vielä. Leikataanko? No ei sitä tarvii leikata. Sillä vähän munia on, mutta ei aiheuta toimenpiteitä. Sitten ne mehiläiset tekee niitä poikamehiläisiä siihen kuhnurikennoon. Kyllä. Täällä on nyt vielä pohjukkeitakin puoliksi rakentamatta edelliskerrasta, niin ei muuta kuin pesää vaan kiinni. Tähän me ei lyö mehiläispakkoa nyt sitten, kun ei ole ihan täynnä tuo ylimmäinen
Laatikkoni ei käydä vielä tyhjentämään. Otetaan sitten pääsadon korjuus. Elikkä tosiaan nyt otetaan pikkusen hunajaa tosta, että saadaan vähän lingottavaksi ja purkkiin ja toivottavasti verkkokauppaan asti. Mut sit pääsato otetaan siellä elokuun puolella todennäköisesti. Katto pielle ja menoksi. Tää on nyt nopeaa, helppoa ja nopeaa. Harmillista tietysti sinänsä, kun ei hirveästi hunajaa ole kertynyt. Kyllä sitä tuli ihan kivasti tuossa alkukaudesta, että ei ole katastrofi. Mutta joo. Näinhän siinä nyt sitten kävi. Tultiin vähän pitelemään sadetta autoon. Tää on vähän haasteellista niin kuin viime päivinäkin, kun tämmösiä kuuroja on tullut melkein jatkuvasti. Että ei ole semmoista kunnon poutakellia ollut. Ei ole semmoista oikein täydellistä mehiläispesien tarkastuspäivää ollut säiden puolesta. Mutta jossain vaiheessa nämä on pakko käydä. Niin yritetään nyt, jos tää poutautus, niin jatketaan harjoituksia. Eikö niin, että tämä on vain pieni kuuro? Joo, tää on hidasta, tää ei oo este. Oi. Katoohan, kun täällä on kuule palkoa alkaa olla. Nyt alkaa tulla herneeseen palkoa. Nää on jo viikon päästä turvonnut kivasti. Ai että. Otetaan vähän välipallaa, kun meillä on tuossa tuommoinen mehiläispesä. Nyt ajettiin tuolta toiselta tarhalta tänne kotipihaan. Tässä meillä on tää, eli 2 tarhaa on mulla nyt ja sitten toinen on hoidettu, se on tuolla minun oppi-isän pihassa ja toinen on nyt tässä pihapeltojen ympärillä. Ja matkalla piti vähän soittaa tuonne ELY-keskukseen, kun on niin surkeassa kunnossa tuo varmo tasapään tie, että eihän kun autot kurvailee toistensa kaistalle ja väistelee noita monttuja, niin me sanon kohta täällä pellit rytiisee, että pistäköhän vauhtia ja tielle lanausta, niin lupasivat ainakin hoitaa, mutta katsotaan milloin tapahtuu. Toivotaan, että tapahtuu. Ihan oikeasti vähän vaarallisia tilanteita, kun mutkien takkaa tulee autoja ja joutuu monttuja väistelemään, että ei ole vanteet solomussa, niin vaaratilanteita. Mutta taas kävi sataamaan. Saatiin tuo toinen tarha hoidettua loppuun, niin paistoi aurinko. Ja nyt sataa taas vettä. Tätä on tämmöstä niinku 20 minuuttia sattaa vettä ja 20 minuuttia paistaa aurinko, niin erikoista meininkiä. Joo. Mut me jatketaan tässä vähän nytten hommia. Nyt on tosiaan ne mehiläispaut laitettu ja varmaan tossa nyt parin päivän sisään sitten käydä hakemassa ne hunajaosastot pois. Ja yritetään lähiaikoina sitten linkoilla ja purkittaa ja saataisiin hunajaa purkkiin, niin mahdollisesti sinne verkkokauppaan sitten yritetään. Ainakin yritämme saada tavaraa myyntiin, eli hunajaa. Kiitoksia tämän videon katselusta. Pistäkää videolle peukkua, jos tykkäsitte ja Taina kiittää myös. Minä kiitän myös. Ei kun morjes.